Joo, Opelin remonttia olisi. Seuraavana olisi tommonen Astra. Opel Astra ja en tiedä onko mallilla väliä K 2017 ja etujarrupalat on loppu, niin vaihdetaan etujarrupalat. Joo, tämmöiset tarvikepalat maksoi 36 € ja ne alkuperäiset olisi maksanut joku 60-70 €. Tässä on pienemmän mallin jarrut. Tuolla on nuo kiinnikkeet ja klipukat. Tuossa on tuo kulumis äänisysteemirauta. Joo. Eiköhän me näillä päästä eteenpäin. Tuolta näkyy jarrupala. On melko kulunut. Ja täällä alapuolella on tuo äänirauta. Tuossa, niin se on mennyt poikki. Se on poikki. Eli kyllä ne on melko lopussa nuo palat. Näillähän tämä on kiinni. Täällä on tämmöiset kupit. Nämä irti 2. Sitten siellä on kuusioruuvit. 7 mm kuusioruuvit täällä. Tuolla Autodocilla ihan hyviä videoita. Täällähän on jarrunestissäiliö. Tämä on hyvä aukasta ja katsoa, että siellä on nestettä ja melkein jättää vähän aukikin, kun painetaan sylinteri sisään, ettei se tule yli, vai ettei liikaa painetta. Täältähän me saadaan tältä jarrukengen välistä vähän väännettyä sylinteriä sisään. Noin. Voidaan ottaa melkeinpä irti tämä. Otetaanpa tämä jousi tästä pois. Noin, tämä on näin täällä. On ne melko loppu. Ei siinä paljon oo jäljellä. Pitäisikö vähän putsata tätä? Voidaan pisteellä. Painaa sylinteri sisään. No niin, nyt uudet jarrupalat. Tämähän pistetään tänne valmiiksi. Sitten toinen tänne. Noin. Tämähän pitäisi mennä tänne. Niin, nämä pultit vähän painaa ulos.
Siinähän se on. Otapa pultit paikalleen. Sitten tämä rauta. Noin. Noin. Siinähän se. Kiristellään pultit. Katsotaan tuo nestemäärä. Se on aika hyvin tuli ylöspäin. Mutta joo, kokeilenpa nyt tuo jarru. No niin, siellä on nyt uudet palat. Tuonne jää tuonne ääniraudan väliin hyvin tilaa. Melkein sentti kulutusvaraa, niin kyllä sen sitten kuulee, kun palat on loppu. Joo, laitetaanhan vehkeet takaisin, tehdään sama toiselle puolelle. Nämä suolut. Tälläkin puolen hyvin jää rakua tuonne. Ei muuta kuin rengas paikalle. Se on siinä. Joo, kyllä se tuon verran tuli tuonne pikkusen yli ylämerkin. Tätä nyt vähän vielä vajuaa tuosta, kun käytetään tuota autoa ja vähän jarrutellaan. No niin, siinähän se etujarrupalojen vaihto. Helppo. Ei oo käsijarru tuossa, niin takka on sitten varmaan vähän erilaisempi, mutta tuo. Ei siinä mitään. Tuommoinen Astra, tuolla vaihtaa jarrupalat. Joo, ruvetaanpa vaihtaa vinkkareita ja vähän putsantaa konehuonetta, mutta kyllä. Siinä se. Katsotaanpa ensi kertaa.